Kuuluu, no niin, hyvä. Tuon Herra toimii tänäkin päivänä ja jostain syystä. Herra on parantanut jalkoja viime aikoina paljon. Ja on siis ihan silleen, että mä oon nähnyt silmieni edessä, kun rukoilin ihmisellä, jolla oli jalka tälleen. Niin Herra suoristi sen jalan. Se oli luut vääntynyt. Herra suoristi sen jalan ja kivut lähti. Ja yhdellä naisella oli rollaattorilla esimerkiksi, niin oli käveli tälleen. Ja Herra paransi niin, että nousi ensin ylös. Ja sitten kohta hän käveleskeli ilman rollaattoria. Eikä ollut vuosikausiin pystynyt kävelemään ilman rollaattoria. Meillä on ihmeellinen Jumala. Ja me eletään hurjaa aikoja. Pimeys maailmassa lisääntyy, mutta Herran kirkkaus lisääntyy myös. Ne oli profetaalisia lauluja, mitä laulettiin. Herra on sinun puolellasi. Ja kun Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Ei kukaan. Herra odottaa meiltä rohkeutta ja uskoa. Sitä koetellaan nyt. Maailma yrittää painaa meitä pimeyteen, mutta Herra on väkevä. Hän toimii todella voimallisesti. Ja Jeesuksen Kristuksen nimi, mitä tuossa myös laulettiin, että Jeesuksen Kristuksen nimi on todella suuri ja voimakas. Oi, Jeesus on antanut meille ylivertaisen nimensä käyttöömme. Nimen, joka on yli kaikkien nimien. Nimin, joka on yli kaikkien vihollisen vallan ja voiman. Nimi, joka on yli kaikkien virusten ja kaikkea, mitä vihollinen yrittää tuoda, on Jeesuksen Kristuksen nimi. Halleluja! Mä kerron yhden esimerkin. Tuli tässä mieleen tuon laulun aikana. Mä oon kertonut tämän jossakin paikassa. Siitä on varmaan 10 vuotta ehkä ylikin aikaa. Mä kuulin, kun yksi saarnaaja puhuu tästä jostain. Hän luki jostain tiedotteesta. Ja yliopisto USA:ssa oli tutkinut nimien voimaa. Ja ne oli tehnyt semmoisen jonkun laitteen millä tutkitaan nimen voimaa, ja ne oli sitten sanonut kaikkia nimiä siihen, ja ei se värähtänytkään se mittari. Ja sitten jumalaton ihminen oli sanonut Jeesus. Se oli heti reagoinut se mittari. Ja uskova ihminen sanoi Jeesus, niin se hyppäsi kattoon se mittari. Sillä Jeesuksen Kristuksen nimessä on niin valtava voima. Ja mä haluan rohkaista sinua. Käytä sitä Jeesuksen nimeä. Kaiken sun kiusausten, sun ongelmien, haasteiden, sun vuorien yli. Herra antoi mulle sanan meidän rukousliveen viime tiistaina, että usko siirtää vuoria. Nyt on aika puhua niille meidän ongelmien vuorille Jeesuksen nimessä. Sillä meillä on valta siirtää Jeesuksen nimessä niitä vuoria. Niin kuin Herra sanoo itse sanassaan, jos joku puhuisi tälle vuorelle, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, mihinkään sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Meidän pitää puhua niille vuorille ja käskeä niitä siirtymään. Me eletään huikeita aikoja. Mä haluan loi tälle Elävät virrat -seurakunnalle. Mä en tiennyt, että tarviiko musta nyt sanoa vai myöhemmin, mutta tuossa kun Jarno puhui näitä tiedotusasioita, josta mä tiesin, että teillä on tulossa ne, mutta siinä pyhäänkin vahvisti, että tarvii nyt sanoa. Mä näin perjantai-iltana, myöhään illalla, mä monesti rukoilen, kun on ihan hiljasta. Mä monesti rukoilen Herra edessä, voi olla pitkiä aikoja. Omassa rukouskammiossa, niin mä rukoilin elävien virtojen puolesta, niin mä näin ne elävät virrat joen uomassa. Ja Herran käsi oli siinä mukana. Tämä elävät virrat on itse asiassa profeetaalinen nimi tälle seurakunnalle. Ja ensin mä näin, että se joen uoma täyttyi niin, että siitä lähti pieniä puroja eri suuntiin. Kun se tulee sille, että se joenuoma tuli täyteen, niin se välillä niin kuin meni yli sille, että sitä lähti pieniä puroja eri suuntiin. Ja se on nyt tapahtunut.
Eli te olette virrannut eri puolille Jarnon ja teidän seurakunnan uskon askeleiden kautta. Kuka muu on pitänyt konferenssia tämän hulluuden aikana? Seurakunnat on sulkeneet ovensa, ja se ei ole Herran tahto. Ja Herra tulee palkitsemaan voimallisesti sen, ne uskolliset askeleet ja uskon teot. Ja siinä ensin ne virtas pieninä virtoina, mutta mä tunsin hengessä, että iso aalto, vaikka se oli joki, mutta iso aalto, mä kuulin sen hengen korvia, mä tunnen sen vesiaallon paineen, joka on tulossa. Se tarkoittaa hengen virtaa. Ja se hengen virta virtasi niin yli, että se joen uoma tulvi yli äyräidensä. Eli elävien virtojen, tämä seurakunnan vaikutusalue ja valta kasvaa. Teidän seurakunnan ihmisten määrä, seurakunnassa olevien määrä tulee runsaasti lisääntymään. En tiedä, en osaa uskalla sanoa lukuja, mutta tulee runsaasti kasvamaan. Ja siinä näyssä oli pimeetä. Se oli niin kuin hämärä ilta. Me eletään nyt siinä hämärässä illassa, ajankellossa. Ja ihan nopeasti siinä tuli yö. Ja elävät virrat, seurakunta oli yksi niistä majakkaseurakunnista, joka loisti siinä pimeydessä Herran Jeesuksen Kristuksen kirkkautta. Ja mitä tapahtuu, kun ihmisten elämät sortuu siellä pimeydessä? Ne katsoo sinne, missä on valo. Ja niitä majakkoja tarvitaan. Meitä tarvitaan sinua ja minua henkilökohtaisesti olemaan Jeesuksen Kristuksen valona ja suolana tässä pimeydessä. Meitä kutsutaan olemaan lujia Herrassa. Ei alistumaan sille, mihin vihollinen pyrkii meitä alistamaan, vaan seisomaan lujana Jeesuksessa Kristuksessa. Yksilötasolla ja seurakuntatasolla. Me ollaan, hyvä ystävä, herätyksen ensiaskelissa. Mä en tiennyt, että ensin, että mun pitää tästä puhua, mutta mun on pakko mainita muutama sana, koska mä haluan sanoa sulle, tapahtuu elämässä ja maailmassa tällä hetkellä mitä tahansa. Jumala on kaiken yläpuolella. Meillä on Jumala, jolla on kaikkein viimeinen sana ja joka pitää koko ajan kaikkia lankoja käsissänsä. Mikään tilanne, mikään asia ei tule Herralle sattumalta. Ja mitä tapahtuukaan, niin hän on valmistanut siitä jo ulos pääsyn. Vuonna 2015, jo mun on pakko sanoa tästä, mun ei pitänyt ensin puhua, sanon muutaman sanan, että te otatte vastaan vielä voimakkaamminkin sen, mikä mun pitää julistaa tässä varsinaisesti. Eli vuodesta 2015 Herra on kehottanut mua aika ajoin julistamaan tulevista ravisteluista, joiden keskellä ollaan nyt. Vuodesta 2015. Ja Herra näytti silloin myös näyn tähän asiaan liittyen. Mennään kohta tuohon sanan kohtaan, mikä mun piti aina julistaa. Ensin mun piti julistaa harvoin ja sitten yhä tiiviimmin, kun tultiin vuoteen 2020. Ja tähän liittyy monta muutakin asiaa. Jumala tietää kaiken etukäteen. Hän haluaa valmistaa ja varustaa uskovia aina tulevaan. Mä en tiedä, kuinka moni on ottanut vastaan. Mä ymmärsin silloin jo, että moni ei välttämättä ota vastaan, mutta Herra sanoi, että puhu se, minkä hän puhuttavaksi antaa. Ja Herra näytti semmoisen näyn, missä mä näin, se oli hyvin merkillinen silloin. Mä näin ostoskeskuksia, jotka oli käytännössä tyhjänä. Näin muutaman ihmisen siinä näyssä vaan kävelevän ostoskeskuksessa. Ja mä näin, kun liikkeitä laitettiin kiinni, semmoisia niitä rullaovia. Vedettiin ostoskeskuksissa alas ja laitettiin kiinni. Mä näin isoja, vilkkaita katuja ihan tyhjänä ihmisistä. Ja mä ihmettelin, että... Ja mä en nähnyt, että ne olisi ollut romahtanut ne talot, eli se ei kuvastanut fyysistä sotaa. Mä ihmettelin, että mitä tämä tarkoittaa. Sen näyn, sen sanan yhteydessä, jossa Herra puhuu tulevista ravisteluista. Kaikki nämä toteutui, kun tämä hulluus alkoi. Mä näin konkreettisesti itse omiin fyysiin silmin, kun tuolla pääkaupunkiseudulla ostoskeskuksissa oli vain muutama ihminen.
Mä näin konkreettisesti, olin sen näyn keskellä, siellä sen näyn niin kuin toteutuneessa tilassa. Mä olin siellä ostoskeskuksessa, mä näin ne muutaman ihmisen vaan kävelevän. Ja näin, kun keskellä päivää laitettiin ovia kiinni yrityksistä. Se tarkoittaa sitä, että Herra tietää kaiken. Ja hän haluaa valmistaa ja varustaa meitä tulevia päiviä varten. Tämmöiset sanat Herra antoi. Tähän ravisteluun liittyen mä kerron tosi lyhyennettynä tämän Hakkai 2 luvusta. Jakeet 4-9, josta mun piti aina julistaa. Ja täällä sanotaan jakeessa 6, että sillä näin sanoo Herra Sebaot, vielä vähän aikaa ja minä liikutan taivaat, maan, meren ja kuivan. Eli tulee tämä ravistelu. Ja se ei tarkoita sitä, mä en usko, että se on tullut Herralta, tämä hulluus mikä on. Mutta se tarkoittaa sitä, että Jumala tiesi, mitä tulee tapahtumaan, ja hän salli sen tapahtua. Ja silloin, kun tämä hulluus alkoi, niin Herra näytti jo, että hän kääntää tämän siunaukseksi. Sillä tavoin, että Herra valmistaa ihmisten sydämiä valmiiksi suurta sadonkorjuuta varten. Ja silloin, kun tämä hulluus alkoi, Herra näytti näyn, jossa kultaista vasikkaa ravisteltiin. Se vasikka tarkoittaa talouselämää, se tarkoittaa viihdettä, se tarkoittaa tämän maailman idoleita. Ja niitä ravisteltiin todella voimakkaasti. Ja sitten mä näin, että sitä ravisteltiin ihmiskädellä. Mä ensin näin vaan sen vasikan, ja sitten mä näin, että sitä ravisteltiin ihmiskädellä. Mä en silloin vielä tiennyt, mitä se tarkoittaa, mutta nyt tiedän. Siellä on ihmisvaikutus on taustalla. Ihmisten agendat, joita saatana ohjaa. Ja me ollaan sodassa, hyvä ystävä. Henkivaltojen sodassa. Halutaan me sitä tai ei. Me ollaan sodassa myöskin valitettavasti globaalisti eliittiä ja hallituksia vastaan, jotka on vihollisen ohjauksessa. Mutta meillä on suuri Jumala, joka on kaiken yläpuolella. Ja hän kutsuu meitä olemaan lujia hänessä. Herra kutsuu meitä vahvistumaan, laittamaan rukousalttarimme kuntoon. Nyt vihdoin ja viimein. Silloin kun mun on pitänyt näistä ravistelusta julistaa, niin aina Herra kehotti mua vetoamaan, että nyt on laitettava rukousalttarit kuntoon. Yksilöelämässä ja seurakuntaelämässä. Koska ilman rukousta me ei voida mitään. Rukous on kaiken lähtökohta. Ja täällä sanotaan, ja kesä 7 vielä tämä sanoo tästä, ja minä liikutan kaikki pakanakansat. Mitä nyt on tapahtunut? Kaikki pakanakansat on tullut ravistelluiksi. Ja kaikkien pakanakansojen kalleudet tulevat, ja minä täytän tämän temppelin kunnialla. Hän puhuu tässä seurakunnalle, sanoo Herra Sebaot. Ja Herra sanoo, vaikka tulee olemaan kovaa, vaikka on taloudellisestikin vaikeita aikoja, Herra sanoo, minun on hopea. Ja minun on kulta, sanoo Herra Sebaot. Se tarkoittaa sitä, että Herralla on kaikki varat. Hän pitää omistansa huolen. Hän vaan odottaa sitä, että me uskomme, me luotamme häneen. Nyt mun on sanottava, jos mä en sanoisi, jos mä puhuisin, että rauha näkyvässä maailmassa, ei mitään hätää, mä olisin väärä profeetta. Mun täytyy sanoa se, minkä Herra on puhunut. Jumala ei puhu näitä asioita pelotellakseen meitä, vaan siksi, että me oltaisiin valmiita. Että me tiedettäisiin, mitä on tulossa. Herra sanoi joku aika sitten tämmöiset sanat, että kaos on tulossa. Kaos on tulossa. Ja meidän tulee olla valmiita. Kaos on tulossa näkyvään maailmaan. Mutta Kristuksen seurakunta on nousemassa ylös. Jumala ei ole hiljaa ja toimimatta, kun kaos, vihollinen pyöri maailmassa. Vaan Herra vahvistaa ja varustaa seurakuntansa yhä suuremmalla voimalla, suuremmalla voitelulla. Ja se on nyt näkyvissä. Me ollaan herätyksen ensi askelissa. Mä äkkiä sanon, tuo oli tuo Tommi Liljan kokoussarja todella tärkeä. Ja ennen Turun kokousta, ensimmäistä Liljan kokousta, niin meidän piti, siis me rukoiltiin ennen sitä kokouksen alkua. Ja mä en tiennyt, kuin merkittävä asia se oli, kun Herra näytti semmoisen harmaan mustan seinän, joka piti hengen miekalla, joka on Jumalan sana, murtaa.
rukouksessa. Ja mä en tiedä, kuinka moni siihen osallistui. Mä pyysin kaikkia tulemaan mukaan. Mä en tiedä, kuinka moni siihen osallistui. Ja ehkä joku saattoi ajatella, että mitä tämmöistä pitää tehdä, että mitä tässä nyt on järkeä. Mä en voi sitä ajatella. Herra näytti sen seinän, joka oli herätyksen esteenä. Piti ottaa hengen miekka, joka on Jumalan sana, ja rukouksessa murtaa sitä seinää. Että siihen tulee reikä. Ja mä en tiennyt, kuinka merkittävä tämä asia oli. Ennen kuin kokoussarjan keskellä ja kokoussarjan jälkeen Herra vahvisti ja puhui siitä, kuinka tärkeä se teko oli hengen maailmassa sekä sen kokoussarjan onnistumisen kannalta, että sen herätyksen läpimurran saamisen kannalta. Mä haluan rohkaista sua, että jos Herra puhuu sulle, kehottaa sua tekemään jotain, niin tee se. Vaikka se tuntuisi hassulta, vaikka se tuntuisi siltä, että no, mitä nuo muut ajattelee ympärillä, tee se, sillä siinä on voima. Asusan herätyksessä 1900-luvun alussa William Seymour piti semmoista puistaa jotain kippoa päässä, astiaa päässä Herran kehotuksesta. Ja siellä oli herätys niin kauan, kun hän piti kokouksissa sitä puista kippoa päässä. Sitten kun hän otti sen pois, niin herätys hiipui. 50-luvun Argentiinan herätyksessä. Siellä oli, se oli todella niin kuin hengellisesti kuollut. Herra puhui yhdelle palvelijalleen, että ala pitämään rukouskokouksia. Joka ilta 8-12. Ja hän ajatteli, että no ei sinne ketään tule, että nämä on hengellisesti kuolleita. Ja tuota niin, ne on vielä yöllä, ne joutuu kävelemään kotiin, siellä ei mitään kyytiä eikä mitään mahdollisuutta. Ja he kuitenkin piti ne rukouskokoukset ja ne oli... Ne rukoili jonkun aikaa, sitten ne oli ymmärtääkseni hiljaa vaan, ja niin kuin rukoilivat itsekseen kaikki. Ja sitten illan päätteeksi 12 se rukous on niin kuin se rukouspiirin vetäjä, kenelle Herra puhuu tästä rukouskokouksen aloittamisesta. Hän kysyy, että onko jollakin jotain ajatusta, mitä sun tarvitsisi tehdä, mitä Herra kehottaa. Yksi nuori arka tyttö sanoi, että hänellä on semmoinen kehotus, että hän pitäisi lyödä tuota pöytää. Mutta en minä ala lyömään, että tuommoista tyhmää mä en ala kyllä tekemään. No, hän ei tehnyt sitä. Seuraava ilta tuli taas, ja oli taas, oli kolme ihmistä tuli muistaakseni tämän vetäjän lisäksi ne rukouskokoukseen. Seuraava ilta meni samallaan, ja taas lopuksi tämä vetäjä kysyi, että onko jollain jotain asiaa, mitä Herra on sanonut. Ja tyttö sanoi, että joo, pitäisi lyödä sitä pöytää, mutta en mä tota ala lyömään. Ja kolmas ilta meni samallaan, ja taas oli Herralta kehotus, että lyö sitä pöytää. Ja neljäs ilta meni samallaan. Ja sitten sanoi taas se tyttö, että en mä tuota pöytää lyötä, tuommoisia tyhmiä juttuja, että en mä tuommoisia ala tekemään. Ja sitten sillä vetäjälle tuli semmoinen, että no tehdään sille, että kierretään kaikki sitä pöytää ympäri. Ja lyödään vuorotelle sitä pöytää. Ja kun sen tytön vuoro tuli, hän löi sitä pöytää, niin henki vuoti. Siitä alkoi herätys, joka ravisteli koko kansakuntaa. Me ei tiedetä, miksi Herralla on tämmöisiä, tai se kuulostaa kummalliselta, koska Jumala arvostaa kuuliaisuutta. Kuuliaisuutta, vaikka se tuntuisi tyhmältä. Me ollaan herätyksen ensiaskeleissa. Ja nyt meidän tulee ja tarvii rukoilla Herralta sade. Herran omien sanojensa mukaan. Pari viikkoa sitten, kun Herra viimeisen kerran rukouksessa näytti taas, kuinka tärkeää se oli se teko, profeetallinen teko, siinä rukouskokouksessa ennen kokoussarjan alkua siellä Turussa, niin pyhänkin laski sydämellinen Sakaria 10 luvun ja ensimmäisen jakeen, jossa sanotaan näin, rukoilkaa Herralta sadetta kevät sateen aikana. Mitä tää? Mä luin tätä rukouksen hengessä. Rukoilkaa Herralta sadetta kevät sateen aikana. Herra tekee ukkospilvet ja antaa heille sadekuurot. Antaa kasvit joka miehen pellolle. Rukoilkaa Herralta sadetta kevät sateen aikana. Ja Pyhä Henki osoitti, että hän on antanut meille niitä herätyksen ensitippoja nyt. Hän on antanut tulla sen läpimurron. Mä keväällä jo koin. Ja
Ja Herra sanoi, että rukoilkaa Herralta sadetta. Eli Herra kehottaa meitä rukoilemaan sitä herätystä. Hän on antanut tippoja. Tämä on meille väkevä ja vahva kehotus. Nyt on aika rukoilla sitä herätystä yksilötasolla, seurakuntina. Jos me ei tehdä mitään, niin se muuri, joka on hajonnut, se läpimurto, se kasvaa takaisin umpeen. Vihollinen haluaa kasvattaa se umpeen. Ja Herra odottaa meiltä kuuliaisuutta, että me rukoillaan, tehdään niin kuin Herra sanoo. Rukoilkaa Herralta sadetta kevätsateen aikana. Äärettömän tärkeä asia. Me ollaan tosiaan henkivaltojen sodassa. Kun on parissa paikassa pitänyt julistaa tuttua kohtaa Raamatusta, Efesolaiskirje 6. luvusta, Jumalan sota-asusta. Me ollaan nyt sodassa, henkivaltojen sodassa. Meillä on taistelu, ei lihaa ja verta, vaan henkivaltoja vastaan. Me ollaan voittajan puolella, hyvä ystävä. Me ollaan niin kuin sellaisessa hyvässä amerikkalaisessa elokuvassa, jossa sankarit kokee monenlaisia myrskyä ja tulta se elokuvan aikana, ja lopussa ne sankarit voittaa. Me ollaan voittajan puolella. Me tiedetään, mihin me ollaan menossa. Me tiedetään, meidän Herramme on jo voittanut kaiken. Mutta se, mitä hän odottaa, on uskollisuutta häntä ja hänen sanansa kohtaan. Luetaan tuosta Efesolaiskirje 6. luvusta Jumalan sota-asusta. Eli Efesolaiskirje 6 ja jakeesta 10. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Miten me voimme vahvistua Herrassa? Laittamalla elämämme linjaan Jumalan sanan kanssa ja rukoilemalla. Lukoimalla Jumalan sanaa, joka on elämän leipä, joka ravitsee meitä, ja rukoilemalla. Rukous on kaiken lähtökohta. Kun meillä on vahva rukousyhteys, me kyetään ottamaan vastaan sitä, mitä Herra antaa. Miten hän ohjaa ja johdattaa meitä. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että me kyetään kuulemaan, mitä Jumala puhuu. Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan. Meillä on taistelu henkivaltojen hallituksia vastaan, mutta meillä on myös fyysisiä hallituksia vastaan tänä päivänä, jotka on vihollisen ohjauksessa. Ja meillä on voitto, me ollaan voittajan puolella, mutta meiltä odotetaan uskollisuutta ja kuuliaisuutta. Meidän tulee olla vahvoja Herrassa. Ja kun me perustamme oman elämämme Kristuskalliolle, me rakennumme Kristuskalliolle, niin me kestämme kaikki tuulet, kaikki myrskyt. Niin kuin Jumalan sana meitä opettaa. Se, joka kalliolle rakensi, se ei kaatunut, vaikka tuuli tuiversi ja myrsky ujeltaa. Herra kehottaa meitä juurruttamaan omat juuremme nyt Kristuskalliolle, sen rukouselämän kautta, Jumalan sanan kautta. Laitetaan linjaan elämämme Jumalan sanan kanssa, että me ollaan vahvoja Herrassa. Meillä on taistelu, sen tähden ottakaa päälle ne Jumalan koko sota-asu. Voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettua ne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Jumalan sana on totuus, ja tässä meitä kehotetaan
että meidän elämä olisi totuuteen vyötettynä, eli linjassa totuuden Jumalan sanan kanssa. Totuus on tekevä teidät vapaiksi. Valheen henki, pelon henki, kontrollihenki liikkuu todella voimakkaasti tällä hetkellä. Sitä vastassa on meidän totuus. Totuus on valheelle myrkkyä. Totuus murtaa valheen verkkoja. Ja meidän tulee seisoa lujana totuudessa oman elämämme tähden ja koko tämän yhteiskunnan tähden. Ja muiden ihmisten tähden. Sitä tarvitaan, että me ollaan lujia Herrassa, seisotaan vahvana hänessä. Kun me seisomme kupeet totuuteen vyötettynä, eli me olemme Jumalan sanan mukaisia tekijöitä, ei vaan kuulijoita, vaan tekijöitä, niin kuin Raamattu kehottaa. Meidän elämämme on linjassa Jumalan sanan kanssa, meillä on hengessä silloin vyö päällä, totuuden vyö. Olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska. Vanhurskashan tarkoittaa syyttömyyttä Jumalan edessä. Ja kun meillä on vanhurskauden haarniska, niin meidät on syyttömäksi luettu Jeesuksen Kristuksen edessä, hänen ristin verensä tähden ja sen tähden, että me ollaan otettu Jeesus vastaan. Jos siihen tulee tahroja ja ryppyjä siihen meidän vanhurskauden haarniskaan, niin silloin tarvii tehdä parannusta niistä asioista. Ja kääntää selkämme Jumalan tahdonvastaiselle asioille ja kääntää kasvomme Jeesuksen Kristuksen puoleen. Sillä parannuksen teko tarkoittaa syvimmältään sitä, että käännetään selkä Jumalan tahdonvastaiselle asioille ja kasvot Jeesuksen puoleen. Silloin meidän vanhurskauden haarniska puhdistuu ja se voi olla vahva, se voi olla voimakas. Nyt tarvitaan sitä ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kun me olemme evankeliumin alla, itse asiassa me alistamme itsemme niin kuin evankeliumin alle, niin meillä on evankeliumin kengät. Se ei tarkoita sitä, että meidän tarvitsee olla katuevankelijoijia kaikki, vaan se tarkoittaa sitä, että me seisotaan lujana totuuden puolesta. Me kerrotaan uskostamme, ja vaikka meitä pilkattaisiin, niin me kerrotaan uskostamme, kerrotaan, että me seisomme raamatullisten arvojen perustalla. Vaikka meitä pilkattaisi, haukuttaisi, me seisomme sen totuuden puolesta, Jeesuksessa Kristuksessa. Ja me kerromme uskostamme Jeesukseen ja meidän arvopohjasta. Sitä tarkoittaa todella voimakkaasti ne evankeliumin kengät. Eli silloin me eletään niissä evankeliumin kengissä. Me seisotaan totuudessa ja ollaan valmiita kertomaan uskostamme ja siitä, missä on meidän perustus. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palaavat nuolet. Kuuntele. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palaavat nuolet. Nyt on aika ottaa se uskon kilpi käteen. Se uskon kilpi, kun meillä on kädessä, me otamme uskon askeleita. Ja se kilpi vahvistuu. Kun me otetaan uskon askeleita, vaikka vihollinen päästää nuoliaan, ne on tehty tehottomiksi meidän edestämme. Meidän tarvii ottaa niitä uskon askeleita Jeesuksessa Kristuksessa, olla vahvoja hänessä, ottaa se uskon kilpi käteen, elää Jumalan sanaa todeksi, kertoa uskostamme, olla vahva Herrassa ja meidän ei tarvitse sitä omassa voimassamme tehdä, ei kenenkään. Sillä kun sä olet Jeesuksen Kristuksen oma, sinussa asuu Jumalan dynamiittivoima. Tiesitkö sitä? Pyhä henki on alkukielessä, puhutaan dynaamiksesta. Se on niin kuin dynaamiitti. Pyhä henki. Dynaamiittivoima asuu hyvää ystävää sinussa. Pyhän hengen dynaamiittivoima. Vaikka vihollinen yrittää vaikuttaa sulle muuta, yrittää painaa sua alas, sinä olet vahva, sinä olet voittoisa Jeesuksessa Kristuksessa. Ja pyhän henken voima asuu sinussa. Nyt on aika ottaa myös se uskon kilpi käteen. Ottaa niitä uskon askeleita eri tavoilla ja turvata Jeesukseen. Ja kaikki pahan palaavat nuolet, ne sammuu. Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Pelastuksen kypärä tarkoittaa sitä, että me alistamme koko elämämme Jeesuksen Kristuksen herrauden alle. Se on syvimmältään sitä. Eli me laitamme kaikki elämän osa-alueet Jeesuksen Kristuksen herrauden alle. Ja elämme siinä niin kuin Jeesuksen
Jeesuksen viitoittamaa tietä, hänen rakkaudessaan ja armossaan, hänen huolenpidossaan. Ja se ei ole kuivaa ja tylsää elämää, kun me elämme Jeesukselle koko sydämisesti. Ei. Se on valtavaa elämää. On valtavaa elää vapaana Kristuksessa. Vapaus Kristuksessa ei ole vapautta elää synnissä, vaan ilman syntiä. Koska synti tuomit. Synti tuhoaa ja turmelee. Mutta meillä on vapaus Herrassa elää. Hänen voimassaan. Hänen voimassaan. Ja hän tarjoaa todellista vapautta. Todellista iloa. Todellista rauhaa. Tämäkin hullutus, kun alkoi 1,5 vuotta sitten, niin ei tämä tullut mulle yllätyksenä. Niin kuin mä kerroin, Herra on laittanut mut julistaan tästä monta vuotta. Mä totisin vaan, että jää nyt se alku, se ravistelu. Ja mun on, siis mä oon tuntenut välillä itteni, että vähän niin kuin siis ylietuoikeutetuksi Jumalan armosta. Kun mä oon nähnyt, kun ihmiset paniikissa, hysteerisenä kimpoilee joka suuntaan, näin vertauskuvallisesti, niin Jumalan rauha on vaan kasvanut sisälläni. Että musta tuntuu, että mä oon ulkopuolelta katsellut sitä hysteriaa ja paniikkia. Ja tämän rauhan Jeesus haluaa antaa meille kaikille. Yksilöinä, seurakuntina, perheinä. Kun ihmisten elämät sortuu, kun pimeys lisääntyy, ne katsoo valoon. Ne katsoo, mikä ihme noilla ihmisillä on. Niillä on rauha. Niillä on valo, niillä on kirkkaus. Ne seisoo pystyssä. Ja hyvä ystävä, vihollinen pyrkii, koska Jeesus on nostamassa seurakuntansa ylös. Vihollinen pyrkii tuomaan kaikkea vihaa ja tämmöistä rikkaruohoa seurakunnan keskelle, joka hajottaa seurakuntia. Kautta aikojen diktaattorit ja myös saatana on toiminut niin, että hajota ja hallitse. Se pyrkii hajottamaan seurakuntia, rukousyhteyksiä, jossa Herra toimii. Meidän tulee sanoutua niistä vihollisen toimista irti. Nyt on aika lopettaa siskojen ja veljen toinen toistemme panettelu. Herra haluaa rohkaista meitä, kannustaa meitä. Meidän tulee toinen toisiamme rohkaista, kannustaa, tukea, nostaa ylös niitä, jotka uupuu. Seisoa toinen toisemme tukena. Sillä yhteydessä on voima. Yhteydessä on voima. Ja kun maailman pimeys kasvaa, tarvitaan enemmän ja enemmän, että me ollaan Kristuksessa yhtä. Ei niin, että joku pimeydestä tulleet rokotuspassit on veljen ja veljen välissä, joka erottaa, että nuo on niitä ja nuo nuita. Se on pimeydestä tullutta hajannusta. Aivan sama, että ootko ottanut rokotetta tai et ole ottanut rokotetta. Ei meillä semmoisia asioiden pitää keskittyä ja kiinnittää huomiota, vaan siihen, että me ollaan veljiä ja sisaruksia Kristuksessa. Olennaisiin asioihin ja murtaa ne perkeleen tuomat kaikki riidan henget seurakunnan keskeltä. Meillä tulee olla anteeksi antava sydän ja tukea toinen toistamme. Kuuntele tarkkaan, tämä on äärimmäisen tärkeää. Et anna tämän sanan mennä tuolta sisään ja tuolta ulos, vaan annat sen juurtua sun sydämeen. Koko tämän sanan. Tämä on äärimmäisen tärkeää. Me eletään todella, todella tärkeitä aikoja. Ja Jeesus on nostamassa seurakuntaansa ylös. Hän on vahvistamassa ja voimistamassa hänen omaa seurakuntaansa. Että me voidaan olla vahvemmin Kristuksen Jeesuksen valona ja suolana tässä pimeydessä. Hän kutsuu meitä kaikkia siihen. Jeesus kutsuu kaikkia meitä lähelleen. Hyvä ystävä, mä sanon sulle, mitä lähempänä sä kuljet Jeesusta? Sitä suurempi rauha sinussa on. Sitä suurempi ilo sinussa on, riippumatta sitä, mitä maailmassa tapahtuu. Ja siihen Herra meitä kutsuu. Nyt tarvitaan. Nyt sitä tarvitaan. Tätä Jumalan sota-asua. Herra ei ole turhaa laittanut mua tässä useammassa paikassa puhumaan tästä sota-asusta. Sitä tarvitaan kipeästi. Ottakaa hengen miekka, joka on Jumalan sana. Eli se tarkoittaa sitä, että luetaan sanaa, ruokitaan itseämme Jumalan elävällä ja voimallisella sanalla. Jumalan sana on elämän leipä. Se ravitsee meitä, kun me luemme Jumalan sanaa.
Se ravitsee meitä, se vahvistaa meitä. Me voidaan elää jonkun aikaa ilman ruokaa. Mutta kun me ollaan syömättä, meidän voimat alkaa hiipumaan ja vähenemään. Sama on hengellisessä elämässä. Jollei me ruokita itseämme Jumalan elävällä ja voimallisella sanalla, se meidän hengellinen elämä alkaa hiipumaan. Ja meidän tarvii rukouksessa juoda sitä elämää, elävää vettä. Elävää vettä, jolla Herra haluaa meitä virvoittaa. Elävällä sanalla ja elävällä vedellä. Ja ihan niin kuin siellä Turussa Jumalan sana oli aseena. Hengen miekka oli aseena, jolla piti murtaa sitä muuria. Hengen miekka, joka on Jumalan sana. Tässä sanassa on valtava voima. Vihollinen on yrittänyt kaikella tavalla murtaa Raamattua, tuhota Raamattua, mutta mikään ei sitä pysty tuhoamaan. Sillä se on elävän Jumalan elävää sanaa. Ja siinä on valtava voima. Ja kun me luetaan ääneen Jumalan sanaa, niin henkivallat vapisee. Ja kun me käytetään Jeesuksen nimeä, niin henkivallat vapisee. Mä haluan rohkaista sua. Nyt ei ole aika istua vaan seurakunnan penkissä ja lähteä kotiin samanlaisena kuin tuli. Nyt on aika elää uskoamme todeksi. Meidän ei tarvitse tehdä sitä omassa voimassa, vaan Pyhän Hengen voimassa. Herra antaa meille voiman, kun me vaan janotaan sitä. Hän on valmis vuodattamaan henkeä meidän jokaisen ylle, kun me vaan halutaan sitä. Meidän tarvii janota sitä. Jeesus sanoo sanassaan, joka janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Ja sen hän sanoi Pyhästä Hengestä, joka niiden piti saada, jotka häneen uskoivat, jotka janoavat. Herra odottaa, että me janotaan sitä henkeä. Ja hän on valmis, hän on halukas vuodattamaan henkensä meidän henkilökohtaiseen elämään, meidän perheen elämään, seurakuntaan, koko tähän yhteiskuntaan meidän kautta. Meillä on aika elää uskoamme todeksi Kristuksessa, Jeesuksen kanssa. Hän antaa voimaa. Hän antaa ohjeet, johdatuksen, neuvon. Meidän ei omassa voimassamme tarvi pinnistellä, vaan kaikessa kääntyä Herran puoleen. Kaikessa kääntyä Herran puoleen. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin kaikki muu teille annetaan. Kun me etsimme jatkuvasti Herran kasvoja. Herra ei sano, että taasko tuo rukoilee ja pyytää jotain tai vuodattaa sydäntää. Herra taputtaa iloisena käsiään ja vuodattaa sulle apuaan. Kiitos Herra, että annat sun henkesi virrata tässä hetkessä. Kiitos Jeesus, että täytät tämän salin Herra sun voimallasi, sun henkesi voimalla. Kiitos Herra, että siunaat jokaista täällä olevaa heidän kotiaan, heidän henkilökohtaista elämää, heidän perhettään. Kiitos Herra, että sun elämän henkesi murtaa niitä vihollisen muureja, jotka yrittää ihmisiä sitoa. Jeesus, sinun nimessäsi. Mä julistan jokaisen teidän yllenne Jeesuksen Kristuksen herrautta ja kuninkuutta, sillä Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on kuningasten kuningas, Herrain Herra. Mä julistan tätä Jeesuksen herrautta koko Loimaan ylle, koko Suomen ylle. Jeesus Kristus on koko Suomen Herra. Jeesus Kristus on koko maailman Herra. Meidän tulee julistaa Jeesuksen herrautta tässä ajassa vielä vahvemmin, kun vihollinen vyöryy. Kiitos Herra, että sä kohtaat ja kosketat jokaista. Kiitos Herra, että sä virvoitat, vahvistat jokaista, joka vaan janoaa, joka vaan avaa sydämensä sinulle. Kiitos Herra, että sä oot halukas täyttämään sun hengen virrallasi, sun hengen voimallasi jokaisen, joka janoaa. Mä kiitän Herra sitä herätyksestä, jonka sä oot näyttänyt niin monta kertaa, joka on tulossa. Kiitos Herra, sä valmistat seurakuntia ottamaan vastaan se hengen vuoratuksen, että me kyetään seurakuntina olemaan Jeesus sun astianasi, kun sä vuodatat henkesi. Ottamaan niitä seurakuntina, ottamaan niitä uusia uskovia vastaan.
Seurakunnan tarvii olla hereillä nyt enemmän kuin koskaan. Kiitos Jeesus, että sä oot vahvistamassa ja voimistamassa sun auktoriteettiasi, sun voiteluasi seurakuntasi keskellä. Kiitos rakas ylistys ja kunnia. Kiitos Herra, että tässä ajassa, jossa me ei voida turvata mihinkään, meillä on sinut. Oi kaikki valtias, ylivertainen, ihmeellinen Jumala. Kiitos Isä, että me saadaan olla sun lapsiasi Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos Isä sun valtavasta rakkaudestasi, valtavasta armostasi. Kiitos Herra, että meillä on sinun kaltainen Jumala meidän puolellamme, joka olet kaikki valtias, joka olet rakastava, joka olet uskollinen, joka olet rehellinen. Sinä et hylkää, et petä, etkä jätä. Kiitos Herra, että tämän kaiken hulluuden keskellä me saadaan olla etuoikeutettuja, pelastettuja, Jeesus sinussa. Kiitos Herra, että meillä on voitto Kristuksessa. Kiitos Jeesus, että sä tulet pian takaisin. Kiitos Herra, että vaikka meillä on henkivaltojen taistelu, niin se on voitettu, sillä Golgatan ristille on viety kaikki perkeleen vallat ja voimat, ja Jeesus on saanut niistä voiton. Hallelujaa, hallelujaa, hallelujaa. Meillä onpi voitto, nimessä Jeesuksen, sanoo hyvä laulu. Halleluja. Meillä on todellinen voitto Kristuksessa. Pyhänkin nostaa, mun on pakko vielä sanoa tähän, mä oon hirveästi vienyt aikaa. Liian pitkään, liian monta asiaa oli Herra nostanut sydämelle. Mun on pakko sanoa, kun Pyhänkin nostaa, monta vuotta sitten. Herra näytti semmoisen näyn, jossa mä näin maapallon, ja siihen upotettiin puinen Golgatan risti. Sitä rististä lähti sinertävää voimaa, väreili sinisenä se maapallo, se levisi joka paikkaa. Ja sininen on Pyhän Hengen väri, Jumalan läsnäolon väri. Mitä se tarkoittaa? Globaalia hengen vuodatusta. Ja muutama viikko sitten Pyhä Henki nosti tämän näyn sydämelle. Ja mä tiedän, että se asia-aika on oven edessä. Ja se Jeesus tarkoittaa sitä, että siinä herätyksessä Jeesus Kristus ja hänen ristinsä on keskiössä. Rististä lähtee voima. Ilman Jeesuksen ristiä meillä ei olisi mitään. Rististä lähtee voima. Meidän tulee julistaa ristin ja veren evankeliumia, niin kuin se on kirjoitettu. Rististä lähtee voima. Se upotettiin maanpiiri, että maanpiiri tärisi. Se tarkoittaa voimallista, ravistelevaa hengen vuodatusta, joka ravistelee näitä tämän maailman kaikkia rakenteita. Että se, mikä ei ole Jumalasta, se murtuu niin, että se, mikä on Jumalasta, voi kasvaa, voi vahvistua. Ei kiinnitetä katsettamme niin paljon sinne, mitä maailmassa tapahtuu. Maailma on pimeä. Katsotaan sinne sen verran, että me tiedetään aikain merkit, niin kuin Jeesus itse kehottaa seuraamaan. Mutta katsotaan 90% Jeesukseen Kristukseen, siihen mitä hengellisesti on tapahtumassa. Hengessä tapahtuu, hyvä ystävä, suuria asioita tällä hetkellä. Se on ihan toista, mitä pimeässä maailmassa tapahtuu. Jumalan valtakunnassa ei ole pimeyttä. Siellä on voima, siellä on rauha, siellä on ilo. Halleluja. Ja Herra on vuorattamassa hengen voimaansa. Kasvavassa määrin. Aamen. Anteeksi, kun meni pitkään. Oli monta asiaa. Nyt. Sana sinulle. Joka koet, että olet ehkä kylmällä paikalla. Joka koet, että olet kaukana Jeesuksesta. Jeesus ei tuomise sinua. Vaan hän kutsuu sinua, tuo hänen lähelle. Onko täällä ketään, ollaanko me kaikki uskossa, onko täällä ketään sellaista, joka et ole vielä uskossa Jeesukseen? Jos täällä on joku, joka et vielä tunne Jeesusta Kristusta Herranasi ja vapahtajanasi, mä sanon sinulle, elävä Jeesus kutsuu sinua hänen luokseen. Hän rakastaa sinua, hän haluaa pelastaa sinut. Jeesus on kuollut Golgatan ristillä juuri sinunkin syntiesi tähden. Ja Jeesus kutsuu sinua hänen valtakuntaansa, hänen lapsekseen. Isä, todellinen isä on meillä taivaassa. Parempi isä, kun me maan päällä kukaan kyetään olemaan.
niin valtavan ihana Jumala, niin valtava ihana isä. On mahtavaa saada olla Jumalan lapsi. Jos et sä tunne vielä Jeesusta, Jeesus Kristus on ainoa tie taivaaseen. Kukaan ei tule isän luo muuten kuin minun kauttani, sanoi Jeesus. Herra kutsuu sinua. Ja sitten sinä, joka koet olevasi kylmällä paikalla, haluat uudistaa suhteesi Jeesukseen. Haluat ehkä saada pelastusvarmuuden, jos olet vajonnut kauas Jeesuksesta. Jeesus kutsuu sinua, niin kuin tuhlaaja poika ja tyttö, hänen lähelleen. Hän haluaa uudistaa sinut, sun uskosi. Hän haluaa vahvistaa ja voimistaa sinut. Jos täällä on joku, joka koet, että olet ollut kylmällä paikalla ja haluat uudistaa suhteesi mestarin, Herran Jeesuksen Kristuksen kanssa, niin nostako käden ylös. Kiitos Herra näistä käsistä. Tuutteko kaikki, jotka nostitte käden, niin tuutteko tänne eteen? Minun raamattuni sanoi, että pitäisi